Yksi, kaksi, aja. Lähtö hyväksytään, yksi sinua teidän ja vaan johtoon lähinnä 4-7, niin sitten parissa 2, Iraliu 5, Kantsi, Kelvaavina 6, Kiin, Pojun kokoillaan 7, Edestatu, Laukka numero 11, Rita Vokker. Kanteeseen numero 1 Iron Veijari johtaessa, laukka siellä numero 8 Ele Saku. Lähinnä johtavaa sisäradalla 4 Veiskari, jonka rinnalla puolittain 5 Kantti. Toista rataa seuraavina 2 Iraliinu 6 Kihin Pojupää, joka on hänellä tuleva 7 Lopin Liina. Sen jälkeen parikymmentä metriä rakoa ja rataa seuraavina 9 tunteet se 10 Eero Valtti. Avaus 500 täyttyy numero 1. Siron Veijari johtaessa aikaa 35.0. Takavuorolla laukka numeroille 8. Eleen Saku 12. Piirto Jussi. Mutta laukkaa myös 11. Rita Lokker. Puolitoista kierrosta matkaa maaliin kärkiryhmällä. Takakaarteeseen näyttää tietää 1. Siron Veijari. 4. Veiskari johtavan takana toista ilmoitettua apua 5. Kantti perässään 2. Miraliinu. Sisärataa kolmantena 7 Lopin Liina, 6 Kihipoju siirtyy neljänteen sisälle. Sisärataa seuraavana 9 Sundet Z, sitten parikymmentä metriä rakoa tulevat 11, aivan 10 Enovaltti, 14 Lahjuspotti. Etu suoraan nyt vuorossa ja 1200 metriä maaliin, järkipaikalla jatkaa 1 Siro Veijari takana 4 Veiskari. Ja 1000 metriä täytyy kilometri aikaa 34.0. Toista ilmanvetoa kuoravaa 5 Kantti, toisessa ulkona 2 Miraliinu, kolmannessa parissa 7 Lotiliina ja uudelleen 6 Kihipoju. Toista rataa seuraavina 9 Sundel Z, 14 Lahjuspotti, päällä hänellä 10 Enovalssi. Etukarteeseen numero 1 Siro Veijari johtajassa johtavan takana 4 Veiskari ja toista rataa 5 Kantti. 8 Miraliinu, kun minä tulin ja mauka. Minä tulin numero 8. Viimeistä kertaa takasuoralle ja pääjoukon hänetä kolmatta hyökkäykseen 14 Lahjuspotti. Johdossa menee 1 Siro Veijari, sen takana 4 Veiskari, tämän ulkopuolella 5 Kantti, 10 metriä rakoa, laukkaava 7 Lopin Liina, 6 Kihipoju tulevat seuraavina, kolmas puolikas täyteen ajassa 31.5. Reilut 500 metriä matkaa maaliin ja nyt laukkaa kärkiryhmästä 5 Kantti pahoin. Loppukaarteeseen numero 1, Siro Veijari johtaessa 4 Veiskari seuraaville varjolla ei enää nousee nyt toiselle. Näin loppukaarteessa 1 Siro Veijari puolittaa rinnalla 4 Veiskari, 3 Kihin Poju, kärkki 3 ja 20 rakoa ja parissa 9 Sundet Z, 2 Miraliinu, 14 Lahjuspotti, toista rataa seuraavana. Uusi laukka numerolle 5, Kantti. Loppusuoralla 2,5 metriä maaliin ja 1 Siro Veijari kestää edelleen keulilla 4 Veiskari hevosen mitä päästä kakkosena uudelleen saman verran rakoa ja 6 Kihin Poju jatkaa kolmantena. 100 metriä maaliin koko matka johtanut 1 Siro Veijari kärjessä 4 Veiskari 6 Kihin Poju tulevat rintarinnan seuraavina 1 Siro Veijari kakkosjettaa tasaistaa maaliin ykkösenä 1 Siro Veijari. Oh, what the